numero 8 River Gladiator ohjastaa Olli Koivunen. Lop et. Numero 8 River Gladiator cheers up Olli Koivunen. Lähtö hyväksytään lähtölaukku numerolle 4 Kido di Quattro, kärkeenä 2 Sea Breeze, sen rinnalle 3 Suns 5 Godiva, joka havittelee kärkipaikkaa ja pääsee sinne, kun mennään ensimmäiseen karteeseen, 1 Silk Bullet ja kolmantena sisärataa pitkin rinnallaan 5 Ranch Pronto. Ranch Pronto laukkaa numero 5 ja se ulkoradoille. Ollaan ensimmäisessä karteessa, neljännessä sisällä on 8 River Gladiator, 5 sisällä 6 Rimbey French. Se kääntää nyt toisen radan letkan vetäjäksi, kun kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle, 9 Vilmalinna toisessa ulkona. Nyt 5 sisällä 7 Amalia Dombai, toista rataa tulevat viimeisinä 10 Camomile ja 11 Casino de France. Numero 4 Kido di Quattro, Mika Fors hylätty pitkä laukka, numero 4 hylätty. Avauspuolikas 23,5 ollaan takakaarteessa ja kärkipaikalla jatkaa numero 3 Sunsvike Godiva. Sen taakse on edennyt 6 Rimbey French, 2 Sea Breeze, 3 sisällä, 4 sisällä, 1 Silk Bullet. Näin toista rata ensimmäisenä sen rinnalla 9 Vilma Liina, toisessa ulkona 10 Camomile, 3 ulkona 11 Casino de France, kaarrutaan etusuoralle. Ensimmäistä lähtöä mennään keskiviikkoillassa, 3 Sunsvike Godiva jatkaa kärkipaikalla, sen nimiin 1000 metrin väliajaksi saadaan 22,5. Tasasta menty lähdetään viimeiselle kierrokselle. Nyt 11 Casino de France kertaa kolmannen kautta johtavan rinnalle ja vauhti samassa kärjessä kiihtyy. 6 Rimbey French jatkaa johtavan takana, 9 Vilmalina toisessa ulkona. Mennään aina tallikaaretta. 10 Camomile on kolmas ulkona, 800 metriä matkaa maaliin. 2 Sea Breeze on kolmas sisällä, 4 sisällä 1 Silk Bullet, 5 sisällä 7 Amalia Dombai. Ja viimeistä kertaa mennään takasuoraan. 8 River Gladiator on nostanut neljänteen uros ja porukan hännillä 5 Ranch Pronto. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja 3 Sunsvike ja 11 Casino de France rintarinnanne kolmospuolikas 18,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 3 Sunsvike Godiva jatkaa kärkipaikalla. Kun oli kierrosmaaliin 11 Casino de France, se kiersi sen rinnalle ja on siitä asti vaatinut vauhtia. Toiseen ulos pääsee nostamaan 6 Rimbey French, vahalaukko numero 1 Silk Bullet, kärjellä on 300 metriä matkaa maaliin. 3 Sunsvike Godiva 11 Casino de France rintarinnan, 2 Sea Breeze seuraa johtava, 6 Rimbey French toisessa ulkona ja loppusuoralle kaarrutaan. 11 Casino de France prässää, 3 Sunsvike Godiva vastaa, sille on runsaat 100 metriä matkaa maaliin. Rintarinnan tullaan ja ulkoakin tullaan, 2 Sea Breeze on hyvässä kirjassa, se kuitenkin haparoi, 3 Sunsvike Godiva pitää maaliin saakka, kakkosena on 11 Casino de France, kolmanneksi 2 Sea Breeze, 3 Sunsvike Godiva. Ensimmäisessä lähdössä viimeiset 500 metriä 15.5, siista 500, 15.5. Ja lähdön kaksi esittelyn aikaa, 9 minuuttia, 9 minuuttia till defilering, lopp 2. Lähdön yksi voittajaksi vahvistetaan 3 Sunsvike Godiva, Hannu Lidström, voittotulos 19.7.
Ja näin saapuu etusuoralle esittäytymään lähdön yksi nimisen vienyt numero 3 Sundsvikkodiva Hannu Lindström. Päivi Karhunen valmentaa, Päivi Karhunen Vantaalta myös omistaa. Määrit hämäläinen on kasvattanut. Voittotulos 19-7, lämpimät onnittelut.